Hei, tyttö! No kiitos. Teillä noin palvelut pelaa monella tapaa. Virheinen virhe. Helvetti. Ensi viikolla sitten. Missä? Kylläpä sä esität viatonta. Eiks niin, että sun yllätys on matka? Todella paska. Supermarketti. Seksi. Kyyti. Ihanaa. Mä arvasin. Mihin me ollaan menossa? Sen murhaajan piha. On edes pieni vihje. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. No täytyy mun tietää mitä pakata. Mennäänkö me kylmään vai lämpimään Tanja, vai? Tanja, ei Tanja. Sä olet mun seksi orja. Pieni vihje vaan. Mukava kaupan setä. Voi, mitä sä oot keksinyt? Aki Nikkisen mansikka kiisseliä. Et tule minä, et käy minun kiinni. No en. Käykä. Tästä teille tulee sakko. On. Yksi seppo ja yksi kaunis neitonen. Ensinnäkin, te annatte väärän informaatiot, mä en pääse kotiini. Se kyllä suomalainen huoltoyhtiö tarvii suomalaista mansikkaa. Maitoppa. Kyllä. No tää toinen, tää oli sellainen homejuusto. Kyllä, kyllä. Mitä? Se oli muuten Irman paska. Minä menen kotiini nyt! Ai. En minä maksa mitään! Sairas murhaaja. Sinä turpa kiinni nyt! Etkö tajua? Mulla on oikeus. Asiahan on sitten sillä selvä. Señorita! Kyllä! En minä maksa mitään! En mitä? Etkö tajua? Eikö nyt sitten olisi vaan paljastettavaa Tanjalle, että seksi makuuhuoneessa meni sillalta alas. Ei. Eestä ja takaa. Vai? Mitä? Perhana! Halusin järjestää Tanjalle posteri minttua. Se joko olet mun isä, tai sit sä itket ja olet mun isä. Mitä vika seksissä on? Kelpaahan se mulle ja Ollallekin. Hänen henkensä hiipuvasta valosta päätellen homejuusto on jo vähenemään päin. Tanjalla taitaa olla aika suuret. No onko sille noi ulkoiset puitteet niin tärkeitä? Kyllä on! Jatkuvasti se on sanonut, että tärkeintä sille on vähän kanssa. No mitä sinä sitten stressaat, kukin röllityttö? Tai jos se kumminkin petti mua! No vitsi! Joltain asiakkaalta saan seksi persuksiin. Pelkä viato harrastushan se on. Niinhän sulle kävi Pypsankin kanssa. Niin. Se oikein on mun poika. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Kai se on sitten vaan kerrottu. Kyllä! Lykkyä tykö. Ai! Tässä valitessa on, niin mä suosin kyllä mansikkaa. Maitoppa. Mä haluun olla onnellinen, perkele! Perkele! Ai terve! Perkele! Oletko sä se Ismon uusi harava? Mun ansikat on kadonnut. Mitä mä haluan? Mä haluan ne! Mun ansikat! Varas poimi pellostani mansikat! Anteeks. Mä luulin, kun sulla oli toi apupoika. Herrakas tässä haravaan nojailee. Lassa... Perkele! Irma Halonen. Missä se sun uusi työntekijä on? Varas! Joo. Siellä. Voisko sä riehut noin? Mä rakastan musta makkara. Me haetaan Tanelille jotain vastaavaa. No eiköhän sellaiselle musta makkara miehelle aina töitä löydy. Heippa. Terve. Mansikat. Perkele! Vitossarjaa! No ei tietenkään se käy. Taneli ei oo tekopyhä paska.
Se on ton Irman orja. Mutta se selvisi vasta myöhemmin.